Ois mulle kysymys. Minkälainen on ilma? Heitäpä osu vähän nyt huuta taas. Minkälainen oli ajo tänne? Oliko helppo ja suora reitti? No, olihan tuossa vähän semmoista maastoajuntua. Nousiko verenpaine matkalla? Vaikea sanoa, varmaan kävi. Eikö se vähän kellostele sun sykkeet? Näkyy, joo. No kato. Saa se historiagrammin siitä. Siitähän me voitaisiin sieltä... Tuossa reilu puoli tuntia sitten minkälaista Aivan, sykkeet. aivan. Eilisestä Se pitää katsoa tuolla puhelimista. iltapäivästä tähän. Se kansasta katsottaisiin ihan kaikki mitä on tapahtunut. Joo. Paadot ja muut. Se näkyy käyrästä. Joskus kuinka iso tää on? Onko tässä... On tässä tosi iso. Ei varmaan kaikkia kertaa, eikä jakseta käyttää. Semmoinen mielikuva, kun jää puolet. Ei muuta kuin kamera laulamaan ja vähän niin kuin kovemmalla sykkeellä käydään. Ja Ei kun ihan ehkä 10%. Pikkusen pysähdyt paikalle, otat kuvaa ja taas seuraava huone. Sitten vasta nehän pääsee kaikkiin noihin torneihin. Kyllä, joka Siellä on paikassa sisähuoneitakin. Ei tänne, ei. Aina tulee voittoa. Mutta entäs se puutarha sitten vielä? Ja Kari perustaa tähän tää komentokeskuksen ja ottaa olutta ja me käydään raportoimassa välillä. Sekin sopii. No mä livekuva. Pistän ton Facebookin live-tilaan, missä oot live-lähetyksessä. Istut tässä vaan ja kattelet Facebookista. Onko Facebookissa live? Kuulostaa hyvältä. Siinä on mahdollisuus laittaa live-tilaan. Joo, kyllä minä olen niitä katsellut niitä live-esityksiä. Ne saman tien häipyy sieltä. Ei kyllä, voit jäädä tallentaa. Ne jää talteen, niitä voi Mitä voisi myöhemminkin tehdä? katsoa. Joo. Mutta siitä tulee ilmoitus, että se ja se on nyt live-tilassa. Eli nyt on tilanne se, että ensimmäinen Tästähän etappi sai on saavutettu. livestreamin tästä uudemmasta. Nyt aletaan etappi 2 ja aletaan selvittämään mitä täällä on. Maastotiedossa. Nyt aletaan kokemaan tätä ja sitten jonkinlainen... Ei saa ottaa epäsuoraa. Tänne tulee sauma. Tuleeko? Iskot se tulee. Sinne ei sivulle. Nyt ei tule. Täällä on japanilaisia paljon. Japanese. Pitääkö näitä kortteja? Täältä pitää vielä näyttää, että auton pääsee. Onko meillä sitten tässä istutaan ja joku käydään hakemassa uuden lastin serveisiä? Joo, ja sitten täytyy kuskikin jostain palkata. Nyt puhelin oi suun ja muistellut tuon päälle. Niin just. Eikö se siinä kirjassa tuo linnaan siirretty? Jotain tästä sisäistä. No niin, siinähän se on. Katsotaan. Meinas kaatua tuo äsken tuolla. Se on kyllä vaan ajan kysymys. Joo, ei sitä kannata jättää niin kuin unohtaa siihen. Tuo vino toi. Penan linnan, kun se on tuo. Penan. Tämä vetää frisyyrin ojennukseen. Google Maps ilmoittaa, että voit lisätä 6 valokuvaa paikkaan Park and National Palace of Penang. Siis montako? Miksi se silleen ilmoittaa? Kun mä oon ottanut 6 kuvaa täällä ja siellä lukee, mulla on sijaintitieto päällä, niin Google kysyy, että voiko ne lisätä sitten. Mulle ei kysy se lisää vaan. Mulla kysyy tolleen. Mulle ei kysy. Kohtelias. En mä halua nyt sinne lisätä. Etkö halua? Tässähän Sitten saa niitä videoita, No joo, josta... mutta mä en halua semmosia. Juuri näin. Tanssiaissali on kuulemma tähtikohe. Onpas kiire. Meillä on vielä juomat. No mutta meillähän on puhelimet, että löydämme toisen. No joo, sekin. No silti sanon, että onpas kiire. Turistimerkki tuonne vuoren päälle. Onko tää lopettanut? Ei.